Revolutionin eka tehtävä. Miks se Revolutionin eka? Joo, two sides to every story. Eihän tossa mekko sekunti. Ei niin. Earn points using the bonus weapons in DM. Kuulun viekö? Ja se tosta, tosta erikseen video. Tosta joo. Parin minuutin missionista. Kyllä mä oon vähän niinku kaikista tehnyt. Jaman. Tuut se messi. Evil, criminal, terrorist. The reality is that I am none of these things. My name is Valeria Janer and I am the voice of the Phoenix. And the Phoenix is the voice of freedom. It's said that you have talents that can be of use to the struggle. It's time for you to prove you have the skills you claim to have. Mä unohdin kuitenkin, että tässä on tää muija, joka kertoo nää tarinat. Aika mielenkiintoinen. Mm. Sitten on vielä kolmaskin tyyppi, joka kertoo niitä tarinat. Kiitti, kun spoilasit. Ei mitään. Se on varmaan Turner sille. En mä tiedä, onks Turner sille. Joku semmonen jäbä, jolla oli... Kiitti. Juu, ei mitään. Deathmatch Operation Bloodhound. Let's go. Jaman. Nyt äkkiä boosta vähän. Apua, totta. Ai joo, tää lukee taas se left, mut ethän se left. Eihän mä. Et sä päässyt, joo. Eiks mä päässy vai? Tää sanoo mulle confirming. Okay. Meneekö sulle Josi? Lataa mappiin, pääsi servulla. Tää on ihan tosi siisti. Tänne kyllä mahtuu, että täällä on muutama tyyppi. Kiitos Valve ja kaikki. Mä joinaan suhun. Mistä laitettiinkaan random weaponit vittu päälle? F1 tai F2. Mä en sua vastaa. No sano. Kiitti. True Lot Spirit. No kyllä. Ah, ostoaika päättynyt. No niin, Nova siitä heti. Alright. Laskeks ne nyt nää kanavat sitten? Juu vaikka. Nice. Zoo. Mä oon pelannut kompin tässä Zoossa jotain. No just tässä Zoossa. Joo. Okay. Nice. Tuleeko vielä kolmas? Sä hyppäsit sieltä. Kaikki on one hit kille, what? Mä sain kolme vaan, ja sit oli 95 damaget. Eikä! Mä dinkkasin. Täällä ei oo ketään. That's the way we do it. Tuonne tuli joku. Millä aselma pelaa he? M4 sulla. Siinä. Eli A3. Eli joo. Ai niin joo. Sulla. Ei oo umppi. Mä spavnaan niinku syrjeisimpään paikkaan koko mapissa. Kun tulee bonus pitkästä aikaa. Tai tosi. Mitä saa? Oh come on! Kaikki stiilataan muuta. Mulla on kolme tappoa stiilattu tän bonuseen aikana. Semmosta on. Joo. Ja sit yhden aikana loppu kuritki. Joo. Mä sain just kaksi niinku jotain AK-rangen shottia umpilla. Tosiaan mä täppäsin, mutta silti. Ani niin joo, tosta toi kuulun paha tapa toi, että spray ja roadshaa samaan aikaan. Natos Apex teki sitä video just. Sitä pitäis päästä eroon ja pitäis... Kui. Aha. Ai kui? Ne. En mä tiedä. Kyllä mäkin ajattelin sen aluksi silleen, että no mitä hittoa sen vaan tekee susta paremman. Kyllä mäkin nyt sut tapoin sillä lailla. Niin. Niin jos se on niinku... Jos se vaan parantaa sun aimea, niin miksi ei?
Mut sit toisaalta on se myös ymmärrettävää. Nyt mä ei mä menen koko ajan teki crossin. Joku hyppäs mun viereen meni crossin ja rupes maalaan AK:n. Tää Zoo on kyllä ihan ahto, mä varmaan kompiskin. Kalle. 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 Mä vissiin yhtään Zoo, ei mä pelannu yhtään Zoo. Mä pelannu operaatiosta ku Agensyy. Kulle. Mä menen vaan Crouchi koko ajan, siis tää on ihan tyhmää. Jaha, toi on vielä tyhmempää. No. Sano vaan. Halo, Niko. Hä, mitä mä olin sanomassa? Sä kysyit itse mikä muu on tyhmää. Mä puhuin noista ruskeista. No ne on kyllä. Siis oikeesti bonus taas, niin ei nyt ketään löydy. Taisi mä kuolen. Nahui, nahui. Siisä nahui. Pidar nahui! Älä laita niitä huutamaan. Koska ne on härsyttävä. Preferi bonus ennen 30 sekkaa, mä en sen sille yhtäkään tappoo. No se on fiilis, että tää menee ehkä kahteen deathmatchiin. Mun pitää lopettaa toi crouchaminen. Ehkä mitään. Se on joku häiritteen, kun mä katsoin Naton videon siitä. Ei sitä mitään haittaa. Oho. Oh. Nice shot. Oh, nice. Nyt niitä tappaa sitten, kun mä oon kerta bonusaseella liikkeellä. Missä vaan, missä on kaikki? Täällä on bonusasetta. Mulla on pesyskä. Se ei tällä terveellä varmaan eri. Häh, no vaan ei bonus on tällä hetkellä menossa. Mulla oli bonus weapon. So bad I can trade like a fucking sailor man. Niin mut se bonus aika oli jo loppuna. No mulla on loppu vasta vähän aikaa sitten. Käytä vähän maassa, blitz. Mrats. Meillä on eri bonukset varmaan Teroilla ja Seteillä. Ai. Oho. Kova headshot. Oi Negevi, nyt on hauskaa. Kyllä mulle tuli nyt Negevi. Sitten mä sain joku paskaa ampumadeessa vähän. Miksi kaikki on jossain? Miksi mä oon sillä pellä? Vittu, mä ajattelin kyllä nyt voisi olla nollat. No niin, muakin alkaa rasittaa vähän pikkuhiljaa, kun noin uudet. Ja koko ajan. No! Se on kiva aina, kun mä saan puolinta sen, että spawnaa ihan sisällä. Easy napoi. Miks nää, miten nää vois leimata deathmatchissa? Oikeesti, come on. Ärsytän kyllä. Easy nahui. Miks? Suka, всех порешал на. Jostain saunasta nyt puhutti. No niin, puhuttiin varmaan Sorsa. Juan is with me, aah! Moi! Ei ollu. Nyt mä saan kyllä Negeviltä tappoja, kun ei oo bonus tänne. Ah niin, toi sanoo easy, ennen kuin se tappaa joku Dessu. Siis oikeesti mä oon keskellä mappia. Aha. Mä en saa yhtään tappoa, perkele. Mulla ei näkynyt, että sulla oli ase kädessä. Häh? Mulla ei näkynyt, että sulla oli ase kädessä. Mulla olikin nyrkeillä piti saada tappaa. Joo. Kovat bonukset vissi. Joo, tosi hieno bonuseita on. Ah, tää loppu kyllä. Paljon sä saat bonusta? Bonusta. Niin, niitä pisteitä. Ei sitä näe nyt.
Jee, Falchuk. Meneekö sulla läpi missioni? Ei mennä. Right. Suu taas, vaikka. Ei ku, no ihan sopa. Mä ainakin ennusti Ascension. Kuka tää on tää TSM, jopa onkohan tää TSM? Tää osalee oikein. Zuu, yeah, zuu, zuu, zuu! No zuu, zuu! Itseäs harmi, et tulee zuu. Mä en täytyy yhtään. Kato, tuolla oli ihan hieno profiili. Joo, mä näin. Nyt se oli ruski. Ja TSM Alpha. Kyllä. Venäläinen hienolla profiililla. Kyllä. Nice. Achievement showcase, perfect peleitä, noutas Steam profiili. Paljon sä vielä tarvit? Oi, kato taas. Remaining points 46. Kyllä ne tulee tässä pelissä. Nyt kun mä sanoin ton, niin ei varmaan muuten tuu. Ei niin. Mitä vittua? Tuosta jotain videoa. Please kick him. Kaikki oli se, mikä tää on joku elä... Tää on oikeesti eläintarha. True. Herra jumala. Yes. Aha. Да я бы тебя отпиздил, бизон ебучий. Ihan oikeesti. Miksi? Eläintarhalle kuolet sitten. Vittu paino pääsin. Mä yritin nyt välttää crouchin käyttö. Kaikin voimin. Mä yli se crouchaa, kun mä moraan. Herran jumala. Ajaa. Sitten käppi olla aukilla, herra jumala. Tän on niin pelat, kun deathmatchia miten pelaa, en mä tiedä. Ei tulla mitään treeniä, joka ei saa. Scoutti. Nyt on kyllä top level bonusasi. Aha. Siinhän sitä saa tosi. Sinne meni saata. Apua! Mit eikä! Miten toi on mahdollista? Missä voi mihin vaan. Mitä mieltä sä oot zoomapista? Onks tää sitä hyvä? Aika kulle. Mikä sit on paras muuten kilpailullisen niinku mappi näistä uusista? Uusista vai? Niin, jos ei agensi lasketa sitten. Jos ei agensia lasketa, lasketaanko seasoni? Ei. No resortti ei oo hullumpi. Joo. Mä en oo kokeillu vielä, tai mä oon tosi vähän pelannut operaatiomappeja, mutta se mitä mä oon pelannut Rails on ollut ihan kiva. Mä en oo Railsissa enkä Zuussa pelannut yhtään kompeja, mutta muissa mä oon pelannut. Aa, mä oon just pelannut Railsissa ja Zuussa ja onko siinä kaikki? Joo. En mä muista, että voisin muissa pelannut. Resortti on ihan... Joo. Kun sitten taas vanhoissa operaatioissa oli jotenkin niin puenoi mappeja, niinku se basaarikin. Se oli tosi hyvä mappi. Oli basaar. Se oli dustivärinen. Se aavikkopaikka. Basaar. Missä vedin klokkeja? Se. Tosiaan.
Бери. Ага, окей. No hei, mun nimi on Lokke. Mä en uskalla puukottaa, jos joku tulee vaan puukalla kohti, vaan mä en suoraan ampu sitä M4:llä. Ei mennä. Jaha, tuli taas perhe häiritseen. Mitä? Tuli perhe häiritseen. Mitäpä ne taas haluu? Syömään mua kai. Nais. Hyvä meemi, ihan niinku sä mikä mitään söisit. Kun mä en saa mutellekaan mun mikki, mutta se ei oo Dua on silleen, että lähtikä vetää, lähtikä vetää. Ja mä oon vikas. Ai niin mun bonusoista. Miten voin noin GT mä nostan sitä bonusetta? Täällä taas mun glocki, vaikka mulle on glocki täysissä. Aa joo, se tekee joskus semmoista. Toivota. Joo, miten toi sai tapettu mut. Lukkeri poika. Se on tuli avikalle ihan viereen. Pitäis turpaa. Mm. Tää murraa se. Jos ei joku ampuis mun MP7 vierestä. No, mä sain tapettua se seinän läpi. Katso vaan kun... I'm has invited you to play CSGO. Sun tuli bonus, niin kaikki vaan katoo mäpistä. Oh, mä assistasin, nice. Aika hauska muuten ensimmäinen missio, niin mitä mä tein Marksmanista ylipäätään eka missio, niin sehän oli... Nice! Tuossa. Nice! Samoin kuin tämä. Autoholikko on ihan best. Kuule. Ei oo totta! Oikeesti! Nyt lähti. Jos sä joskus niinku katot tän videon, niin herra jumala. Vähän läpi. No just jouduin reporttaa yhden pelaajan. Reporttaa DMS, hyvä meemi. No oli pakko. Se on nimi on M4A1, sit kettää vikkaa. Hyvä meemi. Check. Okei, on tää aika autisti mappi tää suu. Ihan sen takia, että se lepää helvettiin nyt. You kill him. You kill him. Hoho! Pistä vähän sillä jessuun perheessä. Ai tossa pääsee tuolla. No, oh, mulla on yksi HP. Ja silti mä sain tapu. You got him. Oh.
Satana. Herra Jumala. Kuinka hyvä toi, mikäköhän toi rankki on? Pysty vaan pistään settiin, kun on sieltä niin kauan. Okei, okay, ihanaa tääkin loppukohta. Tää alkaa tähän kyllästyyn kahden DM:n jälkeen. No joo. Ihan tarpeeksi. Juoksit eka 6 metriä. 6 kilsaa ja sitten kuoletaan. Avikka tappas. Ei ollu kävely pöydä. Scoutille! Miten toi pystyy tohon? Mä reportaan tonkin. Se vaan kävelee ja tappaa mut silloin. Se domineita mua Scoutilla. Toppipelaaja ei domineita Scoutilla ilman cheatteja poika. Jee. Eka tehtävä hoidettu ja mä sain yhden iteminkin. Felsen cache.